Mikkonen Alanteen kimppuun. Alanen pääsee siitä huolimatta kääntämään kiekon kulmasta maalille. Suhonen jatkaa eteenpäin sinne. Samuel Timonen ja maalin edes on suomalainen, joka kuitenkin ohjaa kiekon ohi maalin. Painenkille ipoo kauan. Sen jälkeen kiekko päätyy Bryggerään. Kaarela. Viimeiset sekunnit Puhakan rangaistuksesta. Siinä on vielä Holopaisella paikka laukua. Laukaus jää piippuun. Sitten maalin eteen! Ja Rokicilla johtoon. Eero Niemi maalin tekijänä juuri kun Puhakan rangaistus päättyy. Sille ei Parviainen mitään voi. Roki 1-0 karkumatkalle. Koskela pelaa kiekko maalin eteen. Siellä on Bradinelli, siellä on Suhonen ja siinä on Persson, joka laukoo suoraan päin Mannista. Manninen syö kiekkoa ja satuttaa tilanteessa itseään. Nyt ei auta kuitenkaan kuin purra hammasta. Koskela, Persson. Persson, kova syöttö, Bradinelli. Nämä on aina vaaran paikkoja Rokin kannalta, kun tämä ylivoima kentällinen pääsee peliä myllyttämään. Ja tässä se tulee. Tasoitusmaali Austin Alder. Bradinelli tarjoilee maalin kulmille ja siitä on helppo työ. Putata kiekko ohi Vilho Heikkisen peli ylivoimalla 1-1. Rokille aloitusvoitto, Paavo Tyni. Huhdanpää, siinä on laukaisupaikka ja Huhdanpää myöskin laukoo. Tyni uusi paikka, Parviainen torjuu. Kiekko jää siihen maalivahdin alueelle, josta Ville Puhakka hoitaa. Siivoten kiekon Roki päätyyn. Räväkkä alku kotijoukkuelta tälle ylivoimalle. Sitten Joonas Alanne laukoo. Siinä ei maskia ole, mutta se livahtaa siitä huolimatta Oskari Parviaisen selän taakse. Ehkä helponkin oloisesti. Alder jatkaa hienosti kiekon Alex Bradinellille, jolla jalkaa riittää. Pääsee tulemaan aina maalille asti ja siellä on! Onko kiekko maalissa? Kyllä se on. Tuomaristo näin näyttää IPK. Tasoittaa ottelun 2-2 maalin tekijänä Alex Bradinelli. Se livahtaa sinne verkon perukoille ja näin homma on jälleen tasan. Austin Algerille sekä Valtteri Kakkoselle syöttöpisteet Bradinellin osumaan. Sitten viivasta Taimitosta! Thomas Grönlund ja IPK iskee kaksi maalia lyhyen ajan sisään. Erkin Jonte toimittaa kiekkoa maalille ja Erkin Jonte nää terveiset tuossa taukohaastattelussa oli, että maalia täytyy tehdä. Nyt kuitenkin IPK vasta hyökkäykseen. Alger ja Bradinelli pääsee tilanteessa laukomaan ja sitten Heikkinen on siellä sotkeutunut yhteen Bradinellin kanssa, mutta onnistuu tämän laukauksen kuitenkin selvittämään, mutta loukkaako Heikkinen tilanteessa itseään? Tässä nähdään Erkin Juntti. Tiihonen laukoo. Siinä on Huhdanpää päästä irtokiekkoon. Pääsee kuitenkin liian myöhään. Sen jälkeen kiekko menettää Ludvig Persson. Bradinelli ja siinä on Algerin paikka, mutta. Velho Heikkinen ottaa nyt kenties tämän ottelun tärkeimmän torjunnan. Nyt voittaa Roki aloituksen. Kiekko Tynille. Holopainen joutuu pelaamaan kiekkoa päätyyn. Erkin Juntti. Alanen, Holopainen, Tyni. Huhdanpää, puolitoista minuuttia, kiekko maalissa! Roki tulee tasoihin! Puolitoista minuuttia ennen kolmannen erän päätöstä. Se on Joonas Alanne, joka iskee sen. Äkki kuolema.
sen haluaa kukainen kenää kutsua. Berardinelli pelaa Sandvikille. Siinä on paikka. Maali on pois paikoiltaan ja siitä peli katko. Grönlund, Olopanen lähtee antamaan painetta, ei kuitenkaan kunnolla ennätä. Berardinelli, Alger tulee, pujottelee, mutta Heikkinen kestää. Akkonen katsoo, levittää, von Gerten laukoo ja laukooko tolppaan. Käydäänkö siinä jo tolpassa? Lähellä on IPK-välieräpaikka, Ludvig Persson. Vedetään kentän pintaan. Tuomaristo näyttää kuitenkin, että Persson kaatuu omia aikojaan. Sitten Jaani Holopainen tulee vasenta kaistaa pitkin. Pääsee vauhdilla kakkosesta ohitse. Kovaa vääntöä. Holopainen pysyy kiekossa. Holopainen laukoo itse kiekkomaalin edessä. Parviainen ei saa kiekkoon otetta ja IPK onnistuu purkamaan. Purkaa kiekon pitkänä päätyyn ja loukkaako sitten Parviainen tilanteessa itseään. Tässä ensin Robert von Gerten. Tästä kuvasta nähdään varmasti paremmin, mihin tuo kiekko lopulta kilahtaa. Taitavasti pelaa pienessä ahtaassa tilassa. Pääsee etenemään. Puhakka, hänellä on halu ratkoa ja siellä on! Ville Puhakka johdattaa IPK-välieriin neljän parhaan joukkoon. 9 minuuttia ehditään jatkoerää pelata, kun Ville Puhakka lyö Rokin kesälomille. Ei mahda Heikkinen mitään, ei mahda kukaan mitään.